Joo, semmonen. 314 wattituntia lisäakku tuohon 720 normiakun kylkeen. Se on aika helppo asentaa, että kaksi ruuvia. Mikään tuolla lappohjassa periaatteessa mä kyllä selviin ilmankin, että jos se nyt ei toimi, niin se ei aiheuta mitään ongelmia, mutta joo, vähän pidempää, tai todella lievästi pidempää, testaillaan vähän miten akku toimii. Joo, tossa toi päärakennus vasemmalla ja sitten on noita mökkejä sen lisäksi. No, siistiä aluetta. Tää ei oo siellä niinku rannassa, vaan enemmän niinku tossa on tää. Sit pääsee suoraan tää raiteiden viereen. Se tossa on hautausmaatua raiteiden toisen puolella. Joo, nyt on mukava kun on aikaa. Niin se oli pikkasen ennen yhtä lähtö. Kerkeen pitää taukoikin, kun monet mä ajot on ollut semmosia, että on vaan käynyt ajaa, että se ei ollut semmoista niinku ulkoilua. Aika vähän on tullut vedetty semmosia ajoja, missä on tullut vietetty enemmän aikaa. Suoraan naama. Aameniks? Joo, tosta taas meni ohi. Tästä lähti vissiin yks takas. Joo, tosta. Tää menee aina ohi. Ei oo kertaakaan ajanut noit läpi, mitä on pitänyt ajaa. Okei, okay, se oli jostain muualta se toinen, niin se oli tosta eteenpäin se toinen este. Joo, sit se on melkein 20 asfalttia. Tässä on pari trailia. Viimeksi mä vedin tää asfalttiin toiseen suuntaan, kun oli niin krampissa. Siinä on ikkunoit myynnissä. Tässä on kaksi jotain pätkää. Mä en tiedä, onko ne vaan niinku löysää hiekkaa vai se rannan puolelle on varmaan jotain ihan järkevääkin trailia. 4 peuraa. Joo, siinä on kova panos alueet. Ah, kato, on todellakin on. Joo, en mä nähnyt, että siellä on, mutta joo, se on tossa vieressä jo. 19. Tää on vissiin tää elokkaisen seuraa. 19.27.8. Siellä on puolustusvoimien miehistöä. Okei, nyt lähtee tästä. Vai lähteekö? Lähtee. Leikattu toi alue tosta. Tää nyt on toi keltainen. Joo, no, se oli vaan hiekkatie. Löysää hiekkaa. Siellä on iso porukka. Siinä muodintus käynnissä. Coverhaari. Vanha purettu tehas. Yeah, Coverhaar. Joo, mä kattelin videoita tästä Coverhaarin tehtaasta, kun se suljettiin. Niin siinä sanoi, että se oli tullut jostain toisesta teräspajasta tänne töihin, niin täällä oli helvetin hyvä meininki. Joo, vähän pilviseksi meni, piti olla 4 astetta aurinkoa. Toivottavasti nää nyt lähtee tästä, mutta en hirveästi tee mieli pitää taukoa, kun aurinko ei paista. Ajattelin kanssa käydä uimassa siellä lappohjassa, mutta tulee sen verran, että en nyt ihan hirveästi kiinnosta. Katsotaan nyt. Semmosta paalua. Joo, mä en tiedä, onko tuolla rannassakin vielä niinku kova panos ammuntaa, koska
tuollahan räjäytettiin jotain noita tehtaan juttuja, mutta ei toi oikein niinku tehtaan räjäyttämiset kuulosta. Et kai se on sit kova panosammuntoi sen jälkeenpäin. No niin, siitä lähtee. Joo, eli toi lisäakku, se ei mene suoraan moottoriin, vaan se lataa tuota pääakkua käsittääkseen, tai sit se nyt ainakin näyttää, että se toimii, niin toi pääakku niin latautuu hiljakseen, kun se on tossa paikoilla, että se meni nyt 83-85. Tää on tosi kiva tää Lappohja harju tässä niinku Lappohja eteläpuolella. Joo, yrittääkö? En varmaan, että kuinka löysää toi hiekka on, niin pitää sen painoa siellä takarenkaalla, että se eturengas ei lähde niinku polkkoille. Marjan kerää. Ja oliks se toi? Siinä on kuin parkkialo. Joo, tosta se olis tullut. Tähän suuntaan ei ole varmaan niin väliä, että kaikki käännökset menee samaan suuntaan. Itse asiassa voisi kyllä mennä tuon harjun päälle, se näyttää hauska, mutta ajaa tämmöset hiekkatiet. Hauska toi vasemmalle menevä. Tästä on käänty alas, mutta nyt vois katsoa tää päälinjan täältä. Toi oli hyvä näköinen tossa vasemmalla. Ja Lappohja ja tän jälkeen sit toi noin Lappohjahangon tien niinku toisen puolen polut. Siellä mä en oo käynyt. Joo, mulla on toi powerbankki nyt vaan kiinni tossa GoPron takana chest mountissa, et saa ladattu GoProta kun ajaa. Muuten menee liian kauan noin tauon lataa. Just. Niin se ei oo niinku millään kiinni. Se vaan on tossa chest mountin takana, niin no, tää nyt on niin rauhallista, ettei sillä varmaan mitäänkään. Joo, tästä lähtee nää Lappohjan päälliset polut. Yritän pysyä tossa vasemmalla. Tosta. Menee aika paljon risteileviä. Tankkiesteet.
Siinä oli siisti drifti. Etupyörä lähtee kun driftaa. Aatas tosta vaihtaa puolta. Kymmenet tielle tää ei niin upeeta. Okei, eli kartano alas ja tai mihin suuntaan tää nyt ikinä onkaan. Sitten toi BVP, mihin ikinä suuntaan sekään nyt menee. Joo, no tää on siit yks parhaita pätkiä, että tässä ei niinku tarvii kuumottaa ollenkaan, että näkee mihin menee. Tää on niinku mukavaa ja ei oo mitään vaikeet. Kimpus keppivaihtaja.
kuule, että musiikki on niin rento olo, että tota, tiedä miten tässä lähtee enää niinku laittaa enää mitään polkimille. Jos vaan niinku löllytellä ja nauttia ajamisesta. Joo, se tuli kyllä se kisko läpi ton perään. Se on niin epämukava rytmi tässä. Veli pelkän takajarrulle lähti perä heittää. Piti jotain puhua tuosta lisäakusta, mutta eipä sitä nyt ole juuri huomannut ajossa. Lähinnä se nyt varmaan, jos yrittäisi niinku nostella isoja tukkia yli, niin just se, että se perä painaa enemmän, niin siellä se tuntuu. Mutta jos se nyt normiajossa, mitä toi painaa 1,5 kiloa, niin se nyt tunnu missään. Joo, eilen siinä alussa, kun se käsi lähti irti, niin mä olin siis vaihtamassa vaihteita, että mulla oli tota niinku peukalo täällä ylhäällä. Ja sit se niinku kierrehti tolleen ympäri, kun ei ollut peukalosta yhtään painetta pitää sitä paikoilla. Tää piti vissiin lähteä rannan kautta. Joo. No etpä kyllä, jos pääsen alas, tuon voisi tulla. Joo, se vissiin päästä vähän ilmaa ulos, että pikkasen ehkä löysät tuntuu siinä junan raiteella.
No se kyllähän siisti kallio. Sinne tonne vai? Joo. No ne kalliot oli kyllä hyvät, että ne oli niinku tasaisen vaikeita, mut ei ollut mitään semmosia överikohtia ja kuitenkin koko ajan oli vähän teknistä. Joo, säästelee vähän tuota akkuu vielä, niin riittäis turbo vielä noihin viimeisiin segmentteihin. En tiedä, oliks toi reili, mikä se takana menee, niin mun mielestä se oli tuolta niinku ollut leikkuut, niin mä en muistaakseni löytänyt sitä alkua tuolla puolella. Mut toi ainakin näytti ihan hyvä, mikä oli säästynyt tän pääosa. Muistin kaikki. Tuossa lopussa tuli tuo älytötö täys suoraan ylimenestys oikealle. Joo, okay. Joo, kyllä tää niinku tekis mieli pyörii vielä niinku 2-3 tuntia. Mutta tota akku eritä siihen ja jalat alkaa myös olla aika tyhjät. Niin vedän se hotelli metsän vielä edes takas ja sit se on siinä. Joo, tosta pääsee sinne Viikin hotellin pihaan.
Voi vittu! Eihän riitä vauhti nyt. Eikä paineet takarenkaas. Kyllä se jotenkin päästää sitä ilmaa. Yeah. Joo, ihan helvetin hyvät kelit. Tekis mieli vielä olla 3 päivää täällä, mutta tää nyt varmaan on tämmönen yölyresu vaan. Yeah. Joo, no se oli semmonen 2 päivää, niin tekisikö mieli viettää täällä. No ensinnäkin nyt enemmän aikaa, mut sit yleensäkin kesällä. Mut lähinnä sen takia tää nyt ei kesä tuu käyty, kun tää on semmonen niinku syksyn märkien keliä ja sitten joskus keskellä talveen niin ainoa mesta, missä pystyy kerran ajaa, niin silloin tää tulee joka tapauksessa käytyy. Mut yeah, oli hyvä reissu.